vaalit ovat lähellä, joten vaalityö kiinnostaa ja politiikka kiinnostaa ihmisiä tällä hetkellä hyvin ankarasti. Ja olen esimerkiksi nähnyt, miten vihreät puolustavat luontoa jakamalla paperista tehtyjä flyereita, jotka varmasti ovat jossain suhteessa puihin. Ylipäätään näin vaalien edessä on haasteena se, miten suhtautua politiikan tekoon ja etiikkaan. Tämä on sinänsä kiinnostavaa, koska poliitikot yleensä nähdään aika epäeettisinä olentoina sen takia, että he joutuu tekemään lehmänkauppoja ja diilejä. Ja politiikan teon ytimessä on tietyssä määrin kompromissin teko, joka on hyvin vierasta semmoiselle ilmapiirille, jossa moraali määrittyy sillä tavalla kuin vaikka uskonnoissa pappien kautta. Eli poliitikot joutuu oikeasti tekemään syntiä ollakseen hyviä poliitikkoja, kun taas hyvän papin kohdalla tämmöinen periaatteesta joustaminen on hyvin paljon kyseenalaisempaa, sanotaan näin. Mutta silti puolueet puhuu arvoista, osa puhuu jopa perusarvoista, osa kehottaa valitsemaan arvojohtajia. Tämä on tosi mielenkiintoinen kysymys, koska se tavallaan ottaa kantaa siihen, mikä on poliittista ja mikä on poliittisen piirissä. Nämä keskittymiset näyttää sille, että nyt on kysymyksessä nämä ja nämä vaalit, ja tämä tavallaan hallinnoi sitä sitten, että mistä näissä vaaleissa oikeasti on kysymys. Ja näissä vaaleissa onkin vähän semmoinen metanen taso ollut myöskin mukana, että osa on puhunut, että nämä on maahanmuuttovaalit ja osa on, että nämä on ilmastovaalit. Ja on itsekin ottanut kantaa monta kertaa siihen, että mitkä vaalit nämä on, mikä on itsessään kannanotto politiikan teon ytimeen. Ja tämä on hirmu kiinnostavaa, koska nämä on tosi maailmankuvallisia ja siinä on tietysti arvot pelissä itse kullakin. Ja on tavallaan ymmärrettävää, että politiikka nähdään jopa läpeensä eettisenä projektina. Onkin löytänyt semmoisia ihmisiä, jotka on sanonut ihan suoraan, että ei nyt kannata miettiä tämmöisiä tieteelliskeptisiä kysymyksiä politiikan teossa, että politiikan teko on eettinen näkökanta ja politiikka on ennen kaikkea eettistä toimintaa, eli siellä päätetään, että mitä tavoitellaan ja näin edespäin. Mä olin tästä toki vähän erimielinen, vaikka ymmärränkin, että moraali on oleellinen osa politiikan tekoa. On siinä mielessä teknokraatti, että näen, että valinnassa on aina myös teknillisempi puoli. Musta on esimerkiksi valittava ehdokkaita, jotka on skientistejä tai mahdollisimman skientistejä, koska se tietysti tukee sitä mun ajatusmaailmaa siitä, miten maailma toimii. Eli sen takia esimerkiksi, jos joku on siinä suhteessa luonnontieteisin, että hänestä esimerkiksi evoluutioteoria tai ilmastonmuutos eivät ole paikkansa pitäviä asioita, niin ei tule minun ääntäni saamaan. Samoin siis, jos kannattaa mitä tahansa muuta selkeätä pseudotiedettä, että vaikka New Age-joogaa, niin minun ääntäni ei tule saamaan. Heillä on vapaus olla sitä mieltä, mitä tahansa ovatkin, ja harrastaa siihen liittyvää aktiviteettia niin paljon kuin huvittaa. Mutta jos mun äänestä puhutaan, niin mun mielestä politiikassa tulee tavoitella sitä, että etiikka määrää maalin, mutta todellisuuskäsitys on se, minkä pohjalta tähän maaliin päästään tai että maalia tavoitellaan. Ja nämä on mulle molemmat äärimmäisen tärkeitä. Jos meillä on ne arvot tärkeitä, niin totta kai meillä on tärkeää, että me myöskin saavutetaan nämä tavoitteet, jolloin meidän täytyy arvostaa mun mielestä tiedettä. Toinen vaihe tietysti olisi, että rukous toimii ja mä oon erehtynyt, mutta demokratia toimii sillä tavalla, että mä oon nähnyt niin mun mekaniikan mukaan, että jos maailman mekaniikka toimii tällä lailla mun mielestä, niin sitten mä sen mukaan toimin. Haasteena on tietysti se, että perinteisen iskulauseen mukaan politiikka on abstraktimmin yhteisten asioiden hoitamista, joka ei kerro sitä, että onko tiede teknokratiaa vai etiikkaa vai mitä. Ja tämä on sinänsä aika ikävä asia, koska tämä on tosi iskevä lause. Kaikki ymmärtää jossain määrin, että se on jotain intuitiivisesti syvää viisautta, että politiikka on yhteisten asioiden hoitamista. Mutta se on tosi tyhjän päällä, jos me ei määritellä, että mitkä asiat on yhteisiä. Ja tässä on tavallaan politiikan teon syvä ongelma. Mitkä asiat on ylipäätään semmoisia, että niistä kannattaa käydä debattia. Ja politiikassa usein nimenomaan erimielisyys on se kaiken keskiö, eli politiikka ei käydä niistä asioista, joista ollaan samaa mieltä, vaikka käytännössä sen pohja varmaan olisi se kaikista rakentavin perusta rakentaa niitä yhteisiä asioita, mutta erimielisyydet tuntuu nousevan esiin. Ja jos nyt sitten oikeasti ruvetaan miettimään, että mitkä asiat on yhteisiä, niin tästä on tosi vaikea löytää mitään yhteistä pohjaa monien kysymysten kohdalla, koska jos mietitään vaikka seksuaalisuutta ja uskontoa, niin moni haluaa nähdä näistä molemmat asiat mahdollisimman yksilön asioina, jopa semmoisena, että politiikka ei saisi säätää niihin mitään. Eli politiikka ei saisi esimerkiksi määrätä, että sun täytyy rekisteröityä jonkun uskonnollisen yhdistyksen jäseneksi, tai politiikka ei saisi lainkaan rajoittaa sitä, että ketä sä panet ja muuta vastaavaa.
Ja tämä tavallaan niin kuin muistuttaa siitä, että osa näkee, että nämä ei ole poliittisia kysymyksiä, mutta sitten samanaikaisesti jokainen ymmärtää, että jos meillä on esimerkiksi kunnon fundamentalisti kristitty, niin hänen uskontonsa ei voi olla olemassa ilman, että se näkyy maailmassa. Eli uskontoa täytyy soveltaa myös muihin ihmisiin ja ennen kaikkea ilmeisesti myös saada ne muut ihmiset soveltamaan tätä uskontoa heidän puolestaan. Tämä tuntuu olevan hyvin yleinen tematiikka, mikä tulee vasta. Ja tästä sitten tietysti seuraa se, että esimerkiksi seksuaalisuuskysymykset ja uskontokysymykset on molemmat äärimmäisen poliittisia ja niistä nimenomaan pitää tehdä näitä päätöksiä, että nyt ei sitten salitakaan esimerkiksi alaikäisten tai samaa sukupuolta olevien kanssa sekstaamista tai sallitaankin vaan kristinusko tai mikä tahansa siis. Kaikki nämä tämmöiset näkökulmat on periaatteessa siellä kuplimassa ja näistä kaikista voi tulla poliittisia kannanottoja. Ja tämä tavallaan muistuttaa siitä, että kun me puhutaan yhteisistä asioista, niin tavallaan politiikan teko on enemmänkin sitä, että me myös päätetään siitä, että mitkä ylipäätään on niitä asioita, jotka on yhteisiä asioita, ja myös ne on vaaleissa osatekijänä mukana. Eli tässä kysymyksessä on paitsi se, että me nyt äänestetään ilmastovaaleissa, niin me myöskin äänestetään siitä, että onko nämä ilmastovaalit vai ei. Usein tämä asia menee tosi mutkikkaaksi, koska asiat ei oikeasti ole sitä, miten niiden mukaan eletään, tai että mikä maailmankuva niihin liittyy, tai mitä arvoja niihin liittyy. Asiat liittyy myös siihen, miten asiat määritellään käytännössä. Esimerkiksi etiikka on kätevää siitä, että monihan pitää etiikkaa jona, josta voi olla asiallisesti erimielinen. Eli etiikka on ehkä objektiivista, mutta meillä on niin kuin jotenkin semmoinen näkemys siitä, että vaikka mä oon kristitty ja mun moraali on objektiivista, niin mä vielä kykenen elämään sen kanssa, että toi ateisti on eri mieltä niistä arvoista, ja me voidaan keskustella moraalikysymyksistä ja olla niistä erimielisiä jokseenkin eri tavalla kuin sellaiset kysymykset, että jos mä otan kiven ja lyön sitä tietyn Newton voimalla ton ihmisen naamaan, niin tapahtuuko siinä mitään? Nämä on selkeästi erilaisia kysymyksiä. Jälkimmäisesti ei ole järkevää olla erimielinen, koska se kivi on mekaaninen objekti ja siihen liittyy fysiikan lakeja, jota aika harva kyseenalaistaa kyllä kovin vahvasti. Ja sitten toisaalta toinen on sitten sitä moraaliteemaa siihen ympärille, josta sitten voidaan olla erimielisiä. Ja jos moraali on jollain tavalla, niin se jotenkin ei samalla tavalla iske sitä konkreettisuutta meidän naamaan kuin se kivi siinä kivikysymyksessä. Eli tässä mielessä, jos ajatellaan maailmaa, niin suuri osa ihmisistä ajattelee, että jokaisella on oikeus omiin arvoihin ja omiin mielipiteisiin, mutta ei omiin faktoihin. Ja sitten tosiaan tässä mielessä tietysti on varsin helppoa nähdä, että miksi politiikka olisi puhtaasti eettistä, koska siinä puhuttaisiin nimenomaan siitä, että mitkä on ne arvot, joiden perustalla Suomea ohjataan, ja sitten meillä olisi ehkä jotain teknokraatteja, jotka miettii ne tiedekysymykset siellä ja antaa ohjeita niille poliitikoille, että jos te nyt haluatte verorahoja lisää kassaan ja samanaikaisesti vähentää työstä tehtävää verotusta, niin miten teidän ehkä kannattaa toimia ja näin edespäin, että tämmöinen syy-seuraa-suhteiden hakeminen löytyisi sitten jostain tämmöisestä takapihan nörtistä, josta ei välttämättä äänestetä, eli nämä teknokraatit voisivat olla vaikka hallituksesta toiseen siellä takapiruna laskemassa niitä fysiikan kaavojaan, että tämä meidän kvanttifysiikka sanoo näin, mikä on tietysti yksi tapa ajatella tätä politiikan tekoa, ja tämä tavallaan muistuttaa sitä, että millä perustalle tämä politiikka on pelkkää etiikkaa, näkemys voi perustua, vaikka siitä onkin tietysti eri mieltä. Periaatteessa meillä on tavallaan helppo ajatella, että jos me vaan puhutaan arvoista, niin kaikki on sitten mielipiteen vapautta ja hieno, mutta lähes aina tilanne on mutkikkaampi. Mä otan tästä nyt semmoisen esimerkin, mikä olisi vielä pari vuotta sitten ollut provokatiivinen, mutta nyt tämä ei itse asiassa ole kauhean provokatiivinen. Eli törmäsin tällaiseen poikkeukselliseen asiaan, että yksi semmoinen poliittisesti aktiivinen ihminen Facebookissa oli sitä mieltä, että homojen avioliittoa voitaisiin jarruttaa tämän seuraavan hallituksen parissa, eli purkaa tämä avioliittolakin muutos. Tämä on tietysti sinänsä luonteva halu, jos oikeasti uskoo, että ne fundamentalistien ja konservatiivien muutama vuosi sitten manaamat jutut kansakunnan tuhoutumisesta olisi ehdottoman paikkansa pitäviä ja toden pitäviä juttuja. Eli jos ne argumentit on ollut ikuisesti vallitsevia totuuksia ja absoluuttisia totuuksia, ja niistä seuraa sitten se, että jos niitä rikotaan, niin yhteiskunta tuhoutuu, niin on ihan ymmärrettävä, että tyyppi on edelleen sitä samaa mieltä. Erikoista tietysti on se, että tilanne näyttää siltä, että tämä homokatastrofi ei sitten olekaan maailmanlopun asia suurimmalle osalle, sillä esimerkiksi kristillisdemokraatit on yhdessä päättäneet, että ei nyt lähdetä torppaamaan homolakia lainkaan, vaan otetaan uudeksi jaetuksi pakkomielteeksi translain muutokset, mikä on sitten se, että he on suunnilleen yksin pitäneet translakimuutosta keskustelussa yllä politiikan teossa, ja
sitä vastapuolta on näkynyt hyvin vähän heihin verrattuna, ja se on ollut vähän huvittavaa etenkin, kun on vähän joutunut luomaan se, että mitä mieltä heidän vihollisensa on ja keitä he ylipäätään on, kun ne on ollut loppujen lopuksi aika marginaalissa näitä translain muutoksesta puhuneet tässä näissä vaaleissa. Eli näistä vaaleista ei tule silleen translakivaaleja selkeästikään, vaikka tietysti moni niitä muutoksia sinne haluaa ja hakeekin, mutta se ei ole noussut silleen samalla tavalla esiin kuin kristillisdemokraattien translain muutosten vastustamiset. Mutta joka tapauksessa tämä henkilö oli yhä sitä mieltä, mitä nämä ikuisiksi totuuksiksi asian pari vuotta sitten nähneet perusteli asiat. Ja hän näki, että tässä on taustalla lisääntymisasia, eli hänelle avioliitto on lisääntymisyksikkö, joka on tarkoitettu lasten tuottamista varten. Ja tämä on sinänsä ihan kiinnostava asia, koska tämä tavallaan liittyy myöskin siihen, että mun omaa parisuhteessa elämistähän on jossain määrin kyseenalaistettu sen takia, että mä olen tahallisesti lapseton. Ja tämä tietysti sitten on monista jotenkin semmoinen, että mä en ole tehnyt velvollisuuksia ihan loppuun asti. Ja tässä mielessä tämä mun avioliittoin olisi vähemmän avioliitto niin sanotusti, mikä on sitten tietysti jännä kannanotto, koska se tavallaan tukee sitä, että monille tämä avioliittokysymys on nimenomaan lisääntymisyksikön rakentamiskysymys. Ja sitten taas jos me mietitään, että mitä se vastapuoli tekee, niin hän määrittelee sen nimenomaan sen rakkauden ja muun vastaavan tunnetilan kautta. Toisin sanoen tässä on tosi vaikeaa sanoa, että mikä tässä nyt on tämä ydin, että onko tämä arvot vai onko tässä se, että miten perhe määritellään. Ja jossain mielessä se, että meillä on joku tämmöinen perheen määritelmä, josta me keskustellaan, niin se tavallaan niin kuin sitoo sen jotenkin ihan erilaiseen kontekstiin kuin se ajatus siitä, että me keskustellaan vaan sitä, että mitä nämä perheet saa tehdä. Koska tässä ei tavallaan ole keskustelussa, että mitä nämä perheet saa tehdä, vaan se on enemmänkin se, että me määritellään perhe tietyllä tavalla ja sitten sen määritelmän kautta kumpuaa esimerkiksi niin kuin se, että implikoidaanko me, että homo- ja avioliitto on hyvä vai huono asia. Ja tämä on tietysti sinänsä kiinnostavaa, koska tässä translain kohdallakin on nähtävissä tietysti se, miten sukupuolen määrittely on se, jonka varaan kaikki nojaa ja josta kumpuaa hirveästi erimielisyyksiä, mutta jos ei käydä tämmöistä analyyttisen filosofian piiriin kuuluvaa keskustelua, mikä on siis, miten asiat määritellään. Keskustelua käydään siltä pohjalta, että ensin oletetaan a priori, että sukupuoli määrittyy kokemuksista tai kromosomeista, ja sitten tästä perusteesta vedetään johtopäätöksemmekin siitä, että onko tämä sisäinen kokemus sitten niin arvokas, että ihminen sitten oikeasti on nainen, koska hän niin kokee. Ja sitten samoin tietysti, jos se on kromosomeista, niin eihän sen tietysti se sisäinen kokemus hirveästi paina, koska se on määritetty se sukupuoli silleen tietyllä tapaa. Ja kukaan ei oikeastaan tässä ole tehnyt mitään käsitteen määrittelyn todistamista missään vaiheessa. Eli tämä määritelmä oletetaan, ja sitten se, mitä halutaan tehdä, todistetaan sen kautta. Mikä tietysti johtaa siihen, että kukaan ei koskaan pääse minkäännäköiseen tämmöiseen argumentaatioon, missä siis keskustellaan, että miksi toinen asia on oikeampi kuin toinen ei, koska se itsessään se kannanotto sisältää se, että kumpi määritelmä on oikein ja väärin, ja tätä keskustelua ei selvästi haluta käydä. Mutta tämä muistuttaa siitä, että usein poliittiset ongelmat muotoillaan eettisiksi kysymyksiksi, jotka sidotaan jotenkin tosiasioihin sillä lailla, että ne määritellään sillä lailla, että ne yritetään sitoa niin kuin hyvin konkreettisiksi asioiksi. Ja näihin liittyy yleensä kaikkea hyvin hassua. Otetaan esimerkiksi ilmastonmuutos. Sen torjumisesta on ollut semmoinen hyvin, hyvin pitkä vääntö, ja sillä on, sen parissa on tehty tosi paljon kaikkea. Esimerkiksi denialistisella twistillä siitä tehtiin tiedekysymys. Eli silloin puhutaan tosiasioista, joista ne teknokraatit puhuu siellä, eikä se olisikaan sitten enää niin kuin etiikan piirissä lainkaan. Ja sitten tietysti, kun tässä ei onnistuttu kauhean laajasti, eli tämä ilmastodenialismi ei saanut kauheasti suosiota, niin sitten se halutaan muotoilla sillä lailla, että nyt meillä on ilmastonmuutos totena ilmiönä, mutta se ratkaisu on sellainen, että se katsotaan teknisenä haasteena, jota ei voida ratkaista, ja sen takia pitää esimerkiksi vaan sopeutua seurauksiin, eikä ennaltaehkäistä mitään. Ja tässä on tietysti monia variantteja tässä välissä, mutta idea tulee selväksi kuitenkin. Mutta oikeasti, jos nyt mietitään oikeasti keskivertoa ilmastodenialistia, niin sä nostat niiden edes kanssa puheeksi jotain tämmöisiä ilmastotieteeseen liittyviä käsitteitä, niin ei ne käsitä edes, että mitä nämä termit on. Että jos sä rupeat puhumaan siitä, että miten on arvioitu, että miten ilmakehä muuttuu ja miten pilvet heijastaa ja miten kaikki heijastaa ja miten, mikä menee minnekin, niin ei ne osaa keskustella näistä fysiikkaan liittyvistä kysymyksistä. Koska oikeasti siis takana on ihan hemmetin paljon yksinkertaisemmin ymmärrettävä asia.
Todennäköisesti kyseessä on ihan se sama juttu, minkä takia mä en oikeasti jaksaisi kierrättää. Takana on todennäköisesti se, että oma arki on totuttua. Sit sua yleensä töiden jälkeen väsyttää ja sua ei huvita. Sä et halua siihen sun arkeen ylimääräisiä twistejä ja muutoksia. Joku tulee sanomaan, että nyt sä lokeroit tämän sun kahvinporon lokeroon B. Kun sä oot ensin ollut silleen töissä silleen, että mä lokeroin Excelin lokeroon B tämmöisiä asioita ja lokeroon Y toisia asioita, niin sä et halua mennä kotiin silleen, että niin kun nyt tää mun kahviporot menee pakettiin A, mutta sit tää mun kahvipussi, mistä mä kaadan ne porot, niin meneekin sitten pussiin D, ja ne kaikki menee tonne alas eri paikkaan, ja se on hirveän semmoista työlästä, ja todennäköisesti kysymys on vaan siitä, että nämä jutut on tylsiä, eikä niinkään pahoja, ja tästä sit päästään tavallaan siihen, että poliittisessa keskustelussa enemmänkin halutaan määrittää, että nämä vihreät on väärässä ja pahoja, kun tosiasia on se, että oikeasti niitä vastaan sen takia, että ne on enemmänkin tylsiä ja tuppaavia. Koska tietysti tällaisen tylsyyden ja tuppaavuuden päälle on tosi vaikea rakentaa toimivaa poliittista kampanjaa, mikä on mun mielestä ikävä asia, koska mun mielestä sen pitäisi voida olla sellainen. Mutta se, mikä oikeasti maalataan vihreiden todellisuuspakoisuudeksi tai pahuudeksi tai epätieteellisyydeksi tai haihatteluksi tai orvopohjan musertamiseksi, niin se tiivistyy aika tiivisti semmoiseen asenteelliseen lauseenteen kuin hiiteen ekologia, jossa tippaakaan minun globaalissa mitoissa luksukseksi määriteltävää elämääni hankaloitta. Kukaan ei tykkää moralisteista, ei edes silloin, kun ne on oikeassa, ja ymmärtäähän tämän. Ja siis ollakseen vakavasti otettava politiikassa vaan täytyy asiat etiikallistaa tai muuttaa tosiasioiksi, koska jos ne on etiikkaa, niin niistä saa olla jotain mieltä. Ja sit jos, ja etiikassa on niin sellainen ylevä sävy, että ne ei ole vaan mielipiteitä, vaan niissä on, ne on yleviä mielipiteitä. Ja sitten jos ne on tosiasioita, niin sittenhän ne on tavallaan silleen, että tästä ei tavallaan edes pitäisi käydä debattia, kun se on se niiden teknokraattien juttu siellä tai kellarissa tai missä ne sitten elääkään. Ja joka tapauksessa tämä tavallaan näkyy siinäkin, että esimerkiksi evoluution kohdalla on ollut tärkeää puhua, miten evoluutio on teoriana väärässä, ja sitten sen päälle on luotu erilaisia konstrukteja, joissa evoluutioteoria liittyykin ideologiaan nimeltä darwinismi, joka sitten on moraalisesti kyseenalainen ja johtaa leisolla puolimatkalaislaisella twistillä natsismiin, joka on paha asia ja valitettavasti pakko mainita nykyään tämä, että se on paha asia ja tässä on kysymys demonisoinnista eikä siitä, että yritetään jotenkin luoda suosiota tämmöisellä leimaamisella tälle darwinistijoukolle niin, että he sitten poliittisesti epäkorrekteina nousevat uuteen suosioon ja valtaan tai jotain. Eli siis tässä leisolla puolimatkalaislaissa twistissä on nimenomaan ideana se, että lietsotaan vihamielisyyttä, jotta ne näkyisi vähemmän. Se ei toimi kauhean hyvin, mutta todellisuus ja pyrkimykset on kuitenkin nämä. Sitten toisaalta tämä systeemi menee myöskin silleen, että jos me mietitään esimerkiksi perustuslakifundamentalismia, niin voitaisiin ottaa usalainen kulttuuri ja libertaarit, koska tämä tavallaan näyttää, mitä tapahtuu siinä vaiheessa, kun jokin asia on tavallaan debatoitu ensin politiikkaan, ja sitten ne otetaan luonnollisina, ja sitten niistä ei tavallaan enää saa keskustella. Tämä perustuslakifundamentalismihan on kauhea termi, joka Sipilän kaudella pisti silmään terminä, joka tarkoitti sitä, että heillä oli joku sepeminen, joku luki perustuslakia, ja sitten se sanoi, että tämä teidän ehdottama lainmuutos ei saa mennä läpi, koska se rikkoo Suomen perustuslakia vastaan. Ja sitten nämä ihmiset pahastuivat, että meidän hyvä lakimuutos, että tämä on meille tosi rakas asia ja hieno laki, ja sitten tietysti se perustuslaki viittaava on sitten perustuslakifundamentalismi. Tässä kontekstissa se on asenteellinen ja huono termi, mutta se on kuitenkin sanana jotenkin iskevä. Ja mun mielestä sille voidaan uudelleen määritellä semmoista sisältöä, joka on relevanttia ja filosofisesti kiinnostava. Kenties jopa käytännön politiikan teossa jotenkin huomioitava. Sillä jos ihan oikeasti mennään USAan, niin siellähän on tosi erikoinen suhde perustuslakiin. Siellä on todellakin erilainen suhde perustuslakiin kuin Suomessa, koska Suomessa Sipilä voi sanoa tuollaisia perustuslakifundamentalismitermejä. USA on niin perustuslakifundamentalistinen, että jos joku sanoo, että tämä rikkoo meidän perustuslakia vastaan, niin sit siinä vaiheessa on seinä pystyssä. Ja siinä vaiheessa, jos rupeat rikkomaan perustuslakia vastaan, niin siellä niin kuin ihmiset oikeasti suuttuu kovaa. Ja siellä ei tavallaan perustuslaki ole semmoinen keskusteltava ja uudelleen määriteltävä asia kuin Suomessa, missä esimerkiksi tällä hetkellä on mun ilokseni tavallaan sellainen poliittinen puolue, joka on ihan suoraan sanonut, että he haluaa muuttaa perustuslakia jonkin vanhempaan versioon, mikä meillä on ollut aikaisemmin. Että heillä on otettu tämä Suomen perustuslaki keskustelun alle.
Ja tämä tietysti on sitten se, että USAssa, kun tämmöinen keskustelukulttuuri on hyvin vähän heikompi, niin se johtaa siihen, että perustuslakijuttuja ei voida kyseenalaistaa. Ja tämä sitten johtaa vähän semmoiseen ehdottomuuteen, joka ei ole välttämättä fanatismi, vaikka ehkä se fanatismikin on siellä potentiaalisesti mukana, mutta tämä mun argumentaatio toimii ilman tätä oletusta, että täällä nyt on fanaatikko takana, että tämä perustuslakifundamentalisti on tämmöinen fanaatikko. Se on vaan lähinnä silleen, että ne on niin kuin ehdottomia. USAssa puhutaan politiikassa tosi paljon tämmöisistä erityisistä oikeuksista. He puhuvat tämmöisestä sanaparista kuin inalienable rights. Nämä on tämmöisiä erottamattomia lakeja, jotka koskee kaikkia ja joita ei voi luovuttaa tai antaa eteenpäin. Nämä on, ja niillä ei voida käydä kauppaa, ja sä et voi esimerkiksi sanoa, että mä luovun tästä mun oikeudesta, tai sä et voi myydä sitä sun perustuslaillista oikeutta jollekin vaikka euron tai 1000 euron hintaan tai mitään. Se on sinänsä semmoinen jänne juttu, että se on kauppatavarana heikompi juttu kuin sielu. Esimerkiksi mähän olen myönnyt sieluni, että mä saan yhden ruotin kokeen lukiossa läpi. Et siinä sen oli joku arvo sillä mun sielullani, että jos pääsen tämän ruotsin kokeen läpi, niin myyn sieluni saatanalle ja pääsin sen kokeen läpi. Niin kyllä tässä nyt selvästi on elämää suuremmat asiat tekemisissä, eikä se, että mun isosiskoni tenttasi mua edellisenä iltana itkusilmässänsä, että voi kun tämä hänen veljensä on huono Ruotsissa. No, asiaan kuitenkin. Me otetaan esiin tämmöinen inalienable right-lokero, niin esiin nousee esimerkiksi libertaarit, joilla on semmoinen jännä piirre, että heillä on tosi monesti semmoisia arvoja, jotka on hyvin kyseenalaistamattomia. Ja libertaarien arvot on monesti absoluuttisia, luonnollisia, olemassa ja ei keskustelun piirissä, ja sen takia niitä ei pidetä argumentatiivisina asioina lainkaan. Niitä ei myöskään pidetä ideologisina, vaan niitä myydään nimenomaan jopa ideologian vastaisina. Eli monet näkee, että libertaarit katsoo, että kaikki muut on sinisilmähaihattelijoita, moralisteja ja utopisteja, jotka puhuu moraalista eikä osaa olla pragmaattisia. Eli tämä kyynisyys sotkeutuu helposti siihen, että nyt kysymys ei ole etiikasta. Ja osittain tietysti se, että he varmaan itsekin ymmärtää, että monet heidän kyyniset toimintansa on semmoisia, että jos se niin kuin puhtaasti otetaan eettiseksi kysymykseksi, niin he on heikoilla sen takia, että ihmiset ymmärtää etiikan tosi eri tavalla kuin he ymmärtää etiikan ja he häviää sen debatin, jolloin se tavallaan tietysti on heille käteväkin kiistää se, että kysymys edes on mielipidekysymyksestä. Jos me ruvetaan miettimään libertaaria, niin ne on Suomessakin tosi monesti tosi tosikkomaisia ja heillä on tosi syviä sitoumuksia ja heillä on tosi vahvasti tietyt inalienable rightsit myös Suomessa. Ja nämä on yleensä ottaen useimmiten seuraavat kolme: oikeus elämään, oikeus vapauteen ja oikeus omistusoikeuteen. Koska perustuslaki USAs tukee näitä asioita, niin se tietysti on tehnyt semmoista, että siellä kulttuurissa ne on vaan silleen, että oletetaan nämä perusarvot, ja niistä ei tarvitse keskustella, koska ne ei koskaan nouse poliittisessa diskurssissa esiin. Mutta sitten jos mä filosofina katson näitä, niin ei voi oikeasti katsoa mitään muuta kuin, että kylläpä nämä on tosi erilaisia, nämä mun mainitsemat oikeudet. Jos me mietitään esimerkiksi oikeutta elämään, niin se on tosi lähellä sille, että meillä on se elämä. Meillä tavallaan on se tosi konkreettisesti, eli me ollaan elossa. Vapaus taas on sitten meissä usein oleva perustava pyrkimys, jonka olemassaolo on monesti tosi kyseenalaista ja heikko. Osittain tietysti tässä on syviä filosofisia kysymyksiä. Esimerkiksi itse näen, että libertaarien näkemys vapaasta tahdosta on hyvin senlaatuinen, että se ei sovi kauhean hyvin yhteen sen kanssa, miten mä näen, että mitä tämä vapaa tahto ylipäätään tarkoittaa. Ja sen takia esimerkiksi mä en ole libertaari, vaikka mulla on tosi paljon libertaariksi nähtäviä mielipiteitä. Ja tämä tietysti tämä vapaa tahto on semmoinen keskusteluaihe, että se helposti vetää itsensä mukaansa. Mutta jos me nyt oikeasti ruvetaan miettimään sitä vähän tälleen kevyemmin, niin voidaan tavallaan nähdä se, että implikaationa tästä on se, että ihmisillä esimerkiksi on oikeus pyrkiä onnellisuuteen, mutta heillä ei ole erottamatonta oikeutta onnellisuuden saavuttamiseen. Eli jokaisella ihmisellä on niin kuin oikeus pyrkiä, mutta se on jotenkin ymmärretty, että kaikki ei sitä saa. Mutta sitten taas, niin kun, jos me ollaan elossa, niin me ollaan elossa tosi konkreettisesti. Meillä ei ole mitään muuta kuin tämä meidän eksistenssi jossain hyvin perustavassa tasossa. Ja sitten toisaalta, jos me ruvetaan miettimään, mikä tämä omistusoikeus on, niin sehän on oikeastaan pelkkää sopimusetiikkaa, joka taas on hyvinkin ihmisen luomaa ja keinotekosta. Me ei mitenkään niin kun synnytä silleen, että mä omistan ton hiekkalaatikon. Edes sillä lailla, että mä omistan ton mun isän. Että tämmöinen, niin kun, mikään tämmöinen, toi on mun isä tai toi on mun koti, ei ole mitenkään
olemassa samalla tavalla kyseenalaistamattomasti kuin se, että sä olet elossa. Eli toisin sanoen, tässä on hirmu erilaisia nämä tämmöiset erottamattomat oikeudet, mikä tietysti johtuu tietysti siitä, että jos ne on perustuslakiin määritelty, niin ne on vaan laitettu sinne, että nämä nyt on. Mutta tämä on tavallaan tosi ongelmallinen, koska siitä johtaa se, että jos jostain asiasta ei koskaan tule poliittista keskustelua, niin sitä ei koskaan muuteta eettiseksi ja tosiasiakysymykseksi. Ja tavallaan libertaarit on tämän ongelman ytimessä. Että heillä on tämmöinen ideologia, jota ei kyseenalaisteta ja sitä ei luoda etiikkaa, joten sitä ei nähdä etiikkana. Ja sitten toisaalta sitä ei tavallaan muuteta konkretiaksikaan, koska sekin vaatisi sen jonkun semmoisen haastajan tavalla. Ja tämä muistuttaa siitä, että esimerkiksi oikeus elämäänhän on periaatteessa politisoitava kysymys sekin, vaikka se onkin jotenkin konkreettisesti olemassa. Ja Rationality Rules-blogissa oli tähän libertarismiin liittyen mun mielestä aika hieno video, jossa yhdessä osassa vähän vihjattiin siihen, että omistusoikeuden absoluuttiseksi olettaminen irrelevantisoi aika monia asioita. Esimerkiksi ajatukset reiluudesta, jotka on silleen esimerkiksi, jos sulla on omistusoikeuden takana se, että sä saavutat juttuja, koska sulla on esimerkiksi syntyperä. Sä oot syntynyt rikkaaseen perheeseen, jolla on ollut varaa kouluttaa sut hienossa yliopistossa. Sä oot paitsi ollut älykäs, joka sekin on semmoinen, että sä et ole ansainnut sitä. Esimerkiksi mullahan on siis se, että mä oon köyhästä perheestä ja mun älykkyysosamääräni on aavistuksen keskivertoa suurempi, mutta ei mitenkään superhieno. Mutta joka tapauksessa mulla on jonkinnäköinen etu siitä, että se on jotain tavallisesta suuresta poikkeavaa. Ja tämä on tavallaan semmoinen, että mä en ole ansainnut tätä mun niin kuin älykkyysosamäärää missään. Samalla tavalla tietysti mä en ole tavallaan missään niin kuin ansainnut sitä mun toisaalta puolelta aika heikkoa mielenterveyttä, jossa on varmasti myöskin esimerkiksi biologisia elementtejä takana ja muuta vastaan, vaikka tämä heiluu moneen suuntaan. Tämä maailma ei silleen ole reilu, että kaikki saa tasa-arvoiset mahdollisuudet syntymässä, vaan toiset syntyy rikkaaseen perheeseen, toisilla on isompi älykkyysosamäärä, osalla on ne kaikki. Vaan on silleen, että mikään maailma ei tasaa maailmaa silleen, että oikeasti Audi-kuskella on pieni muna tai ne rumat tytöt on sisäisesti kauniita. Ne voi olla ihan kauheita ihmisiä sen takia, että kaikki on ollut kusipäätä niiden koko elämä. Maailma voi mennä tälle. Ja tämä ei tietysti ole mikään ihme. Mutta tämä Rationality Rulesin ajatus oli tavallaan tosi hieno, että jos omistusoikeus on absoluuttinen, niin sun ei tavallaan tarvii enää sen jälkeen miettiä mitään reiluuskysymyksiä, koska might makes it right. Sä omistat jotain, niin se on inalienable right, eli määritelmällisesti reilua. Oli se omistus saatu mitä etuja kautta tahansa. Sä synnyit rikkaaseen perheeseen, no mä sain faijan rahaa, se oli mun faijan rahaa, se mun faija tekee sillä rahalla, mitä se haluaa tehdä. Ja ad infinitum. Ja tää tavallaan just johtaa siihen, että he ei tavallaan edes mieti sitä, mitä kaikkea he on tavallaan niin kuin saanut. Esimerkiksi mä oon syntynyt tiettyyn aikaan, tiettyyn maahan, ja tämän takia mä pystyn floodaamaan netissä typeryyksiä keski-ikäisenä kohtuullisen keskitasoisena säätäjänä, jolla on erinäköisiä luonteen häiriöitä ja ihan liikaa huonoja ideoita. Ja itse mä näenkin sen, että tämä Hobbesin ajatus maailmasta on tavallaan jotain, joka on pakko asettaa esiin aina, kun puhutaan libertarismista, koska Hobbesilla oli taustalla semmoinen sinänsä aika kammottava ajatus maailmasta, jossa luonnontila on kammottava asia. Siellä on kaikkien sota kaikkia vastaan, jossa kaikki on koko ajan vaarassa, ja Hobbes oli ymmärtänyt jopa sen, että vaarassa on jopa vahvimmat. Sillä useimmitenhan tämä tämmöinen luonnontila on tosiaan se, että kyvykkäimmät pärjää siinä mielessä, että ne, joilla on isoin nuija ja kovin pää, niin ne elää. Koska ne niin kuin elää. Mutta vaikka se olisi miten vahva, ja se olisi minkä näköinen luupää, ja se olisi miten hieno nuija, niin siitä huolimatta sulla voi käydä silleen, että heikko hyvällä lykyllä heittää sua lusikalla silmään ja sä kuolet siihen. Ja sun työllä voi olla hyvää lykkyä, motivaatiota ja sillä voi tietysti surmata kaikista vahvimmatkin. Ja tätä ei voi oikein kiertää millään. Jos sä ostat hobbesilaisessa luonnontilassa itsellesi puolustajia, niin millä sä ostat ne, kun sulla ei ole sopimusta. Ja toisaalta ne sun jengiläisetkin voi olla pettureita, jotka haluaa lyödä sua nuijalla päähän ja ottaa sun tavarat ja ottaa sun hienon nuija vaikka sen takia, että se on niin pelottava nuija, että kun he omistaa sen, niin sitten he on vielä kovempia ja sen takia, kun sä menet seuraavan kerran nukkumaan, niin sä saat siihen sun kovaan kalloon ja mahdollisesti jonnekin muuallekin siitä jostain toisesta nuijasta ensin. Pahimmillaan sut nuijitaan hengiltä sun omalla nuijalla, mikä on tietysti kammottavaa, mutta tämä maailma tavallaan on tämä Hobbesilla. Ja
Tämä muistuttaa siitä, että Hobbesin näkemys on se, että luonnontilassa ei ole mitään absoluuttista erottamatonta oikeutta elämään edes tai vapauteen, sillä luonnolliset oikeudet ei ole mikään ihanne, mitä me halutaan tavoitella. Se, että joku on luonnollisesti jotain, ei ole se, mihin meidän kannattaa pyrkiä. Ja juuri sen takia meillä ylipäätään tarvitaan ideologiaa, yhteiskuntaa, sopimista, kuningasta, uskontoa, mitään. Hobbes oikeuttaa tietysti tämmöisen kuninkaan vallan, missä on yksi hallitsija, jota sitten kaikki tottelee hienosti, koska se sitten yhdistää kaiken näköisiä asioita tähän yhteen. Mutta tämä korostaa kuitenkin sitä, että Hobbes sanoo, että me tarvitaan keinotekoista moraalia, joka tulee jonkinnäköisestä sopimusfilosofiasta, joka johtaa sitten siihen tietysti, että kaikki kysymykset on sopimuskysymyksiä. Ja me tavallaan tarvitaan tämä muistuttamaan asioista aina, kun me puhutaan libertaarin kanssa, koska heille ne arvot on jotenkin absoluuttisia ja kyseenalaistamattomia, ja ne on jotenkin sellaisia keskustelun ulkopuolella. Ja tämä tietysti on muistutus siitä, mitä tapahtuu aina, kun me oletetaan absoluuttinen moraali, moraali luonnontilana, perusarvo, jota ei saa kyseenalaista. Jos me otetaan jokin inalienable right ja aletaan perustuslakifundamentalisteiksi, niin ne moraalinäkemykset, jotka aikaisemmin on ollut keskustelualaisia, muuttuu absoluuttiseksi moraaliksi tai moraaliksi luonnontilaksi tai muus vastaavaksi. Eli jos se ratkaisu, että me päätetään, että nyt tätä asiaa ei enää ole keskustelun alla, muuttaa ne luonteeltaan hyvin tämmöiseksi ongelmalliseksi. Ja jos niistä on mitään ongelmia, niin kuin esimerkiksi omistusoikeus, joka sinänsä on mielestäni hieno arvo, jos me otetaan se absoluuttiseksi, niin siitä tosiaan seuraa se, että me periaatteessa might makes it right ja ostovoima on kaikki. Ja tämä tavallaan muistuttaa siitä, että vaaleissa on aina kysymys yhteisten asioiden päättämisestä myös siinä mielessä, että me otetaan yhteiseksi asiaksi miettiä, että mitkä asiat on yhteisiä asioita ja mitkä on ne asiat, joista vaalit käydään. Ja tämä menee varmasti tosi, tosi, tosi pitkälle Inception-tasoilla, eli tämä rupeaa metautumaan hyvin ankarasti tämä sopimusfilosofia tässä kohdassa. Eli mitkä on julkisia asioita ja onko julkisuuden asia, se, että niistä keskustellaan, että ne on julkisia asioita, niin onko se julkinen asia. Ja nämä kaikki alkaa tulla mukaan tähän prosessiin ja me keskustellaan, mitkä on meidän oikeuksia ja mitä laki takaa meille. Ja tämä tavallaan muistuttaa siitä, että me keskustellaan, mikä on julkista, mikä ylipäätään on meidän oikeus ja mitkä on semmoisia oikeuksia, jotka valtio ylipäätään voi vaan jotenkin suopeasti meille suoda. Eli tämähän on ylipäätään esimerkiksi se, että jos suopeasti meille myönnetään avioliitto heteroseksuaaleille vaan heille, niin valtio tavallaan antaa tällaisen privilegion jollekin ryhmälle. Ja meidän täytyy tavallaan keskustella, että onko se tämä ryhmä ja sopiiko siihen muita ja miksi ei ja miksi kyllä ja niin edespäin. Pohjimmiltaan meillä kaikilla on tasan ne oikeudet, joita me toisillemme annetaan. Ja sopimukset on sinänsä ikäviä, että ne on abstraktioita, me teoriassa voidaan rikkoa niitä joka päivä. Meidän täytyy noudattaa niitä vapaaehtoisesti. Se on se kaikista pahin asia. Et meillä on ehkä poliisi vahvistamassa lakia, mutta jos huomenna lähtee vaikka 500 000 ihmistä kadulle tappamaan toisiaan spontaanisti, niin ei meidän armeijakaan pysty sitä pysäyttämään. Etenkin kun se armeija koostuu meidän omista kansalaisista ja niistä osa saattaa olla mukana siinä. Eli koko ajan tämä tämmöinen hobbesilainen luonnontila on siellä taustalla ja se on tasan tarkkaan riskinä aina. Me joudutaan jatkuvasti muistamaan se. Ja tavallaan tämä muistuttaa siitä, että meidän täytyy aina olla valmiit keskustelemaan mistä tahansa, joten ei ole mitään perusarvoja. Ja jos tosiaan olisi, niin nyt on ongelma. Ja mun mielestä täytyy ollakin se, että jos me esimerkiksi otetaan joku tämmöinen perusoikeus ja sitten ruvetaan puhumaan, että niistä puhutaan ja ne on uhattuna, niin ei se ole mikään riski, että niistä keskustellaan, vaan se on merkki siitä, että demokratiassa osallistujilla on tosi laajoja vapauksia keskustella erilaisista aiheista ja haluta muuttaa yhteiskuntaa niiden kautta jopa hyvinkin laajasti. Ja tässä mielessä mulla on vähän sellainen pragmaattinen näkemys siitä, että poliittinen keskustelu on se, mihin poliittinen keskustelu menee. Ja esimerkiksi multa on kysytty, että minkä takia mä saatan kritisoida tämän perussuomalaista maahanmuuttopolitiikkaa, mutta mä en sitten ota kantaa islamilaiseen aktivismiin yhtä suurella innolla. No syynä on se, että poliittinen islamilainen aktivismi ei ole tullut meidän keskusteluun tällä hetkellä. Ei siellä ole julkisesti semmoisia keskustelijoita, jotka debatoi tästä asiasta. Ei sieltä ole tullut tavallaan mitään impulssia, että me halutaan sharia-lakia Suomeen. Silloin kun sharia-lakia halutaan Suomesta, on yritetty tuoda Suomeen, niin silloin niillä on tietysti ollut syytä niin kuin vinoilla, koska ne on ollut tavallaan konkreettinen juttu. Mutta sitten nyt niin selkeästi tietyt isot poliittiset puolueet, joilla on relevanttia poliittista valtaa päättää mun tulevaisuudesta huomenna, niin
on päättänyt, että nämä on maahanmuuttovaalit. Meillä ei sen sijaan ole isoa puoluetta siellä kiipeämässä hienosti tilastoissa, että nyt Suomesta tulee sarjaa maa tämän 4 vuoden aikana. Semmoista ei vaan ole. Joten toinen näistä onkin relevantti keskusteluaihe just nyt, ja toinen ei ole. Ja tässä ei ole mitään perustavaa. Jos joku rupeaa puhumaan jotain sarjapuoluetta, niin siitä saattaa tulla todella äkkiä todella relevantti vastustamisen aihe. Ja tämä tavallaan muistuttaa siitä, että kysymys on aina siitä, että mikä on yhteinen asia. Ja me tavallaan yhdessä päätetään sekin, mikä on ja mikä ei.